On syrjäkylä Helsinki, sen huomoo vaikka mistä. Esimerkiksi niin syrjässä on kunnon immeisistä. Vuan Kuopio, se kaupunki on vaaleavertojansa. On siellä kaikki IRL ja siellä on Savon kansa. Hei, helpata haijaa, kaikki sen ties. Myöskin siellä se on velmies. Kun Kaappahallin vieressä on velmiespajatonna, niin hetken pelko mielellä voi olla outo tonna. Vuoden sitten huomo Ronssista on poika kaloinensa, ja eihän poika Ronssinen oo orjahimojensa. Hei, helpata haijaa, kaikki sen ties. Ja niin on rahallinen velmies. On Konttis Heikki Veistä natun kuva pahtaan kalliin, vaan jotkut väittää tehty se, kun Severi ois malli. Kai äitini ja Konttinen liet taidekollegoja, kun kumpikin on värkännä niin ihmeen kommen pojan. Hei, helpata haijaa, kaikki sen ties. Ja niin se Pulska on myös velmies. Sai kerran minut sekasin ja kiskivillit naiset ja vuotteet multa pieltä veikkait otti kertolaiset. Kun heräsin niin torilla niin olin alastonna ja miehen ihan kelteisen näk monitonna. Hui, helpata haijaa, huuto ne ties. Mutta siinähän on velmies. No minä siihen jäykistin mun pataskon sanansa, kun minusta ne naiset ei pois suoneet katsettansa. Vaan silloin päässä Severin jo hätäkellot soitti, kun taiten naiset innokkaat jo ihan pintoon koitti. Hui, helpata haijaa, silloin ne ties. Minä olluna en velmies.